Sain MS-diagnoosin vuonna 2006. Ensi oireet alkoi jo 1999. Ja oireet alkoi. Ensimmäinen pahenemisvaihe oli silmähermon tulehdus. Ja sitten tosiaan tämä oli 1999, niin 2006 oli sen verran paha pahenemisvaihe, että vaikutti tasapainoon ja siinä kohtaa sain diagnoosin. Toki nuorelle pojalle aika kova paikka, että mulla onkin MS-tauti. Sairaus on vaikuttanut enemmänkin kognitiivisella puolella. Elikkä mulla ei ollut oikeastaan yhtään motoriikkaan vaikuttavaa pahenemisvaihe. Kaikki on tämmösiä kognitiivisia muistiin, näkökykyyn, kuuloon, mutta se tasapaino on toki, se oli se yksi. Olen 36-vuotias ja käyn koko päivä työssä ja teen asiantuntija töitä. Exceliä, Wordin ja tämmöistä toimistotyötä. Pystyn työskentämään ihan normaalisti. Ainoa asia on, että nämä kognitiiviset oireet vaikuttavat siihen työntekoon. Työmuisti muun muassa on heikko. Ja niitä sitten lähdetään korjaamaan erilaisilla muistutuksilla ja muilla, mitä tietotekniikan kautta on tarjolla. Asiantuntijatyöskentely sopii mulle tosi hyvin, koska suoriudun siitä ihan mallikkaasti. Tämmöinen fyysinen työ ei sit välttämättä niinkään, koska esimerkiksi yksi pahenemisvaihe on ollut, että oikeasta kädestä on tämmöinen hieno tunto poistunut kokonaan, en tunne kunnolla sillä, niin mikään semmoinen pieni tarkkuutta vaativa työskentely ei ehkä sopisi niinkään. Työssä pärjäämisessä auttaa tosi paljon, että pitää hyvin hyvää fyysistä huolta itsestään ja tämmöistä jokapäiväistä arkiliikuntaa tulee harrastettua ja kerran viikossa punttisalia, kerran viikossa lenkillä. Ja muun muassa työpäivän lomassa niin harrastan tämmöistä pientä jumppaa, kahvakuulaa, vatsan lihaksia, punneruksia. Tämä niin sanottu arkiliikunta, niin huomaa, että kun se kognitiivinen fatiikki alkaa nostamaan päätään niin sanotusti, niin tämmöinen pieni fyysinen jumppa niin auttaa palautumaan ja taas alkaa ajatus juoksemaan. Omasta kunnosta huolenpito on tosi tärkeä, koska on kuitenkin perheen isä ja kohta tulossa lisääkin. Meillä on viisenkinen suurperhe, niin se on tosi tärkeää, että jaksaa.